Morjens! Tänään mulla olisi ideana käsitellä tämmönen pienen pieni lista erilaisista uskomuksista, mitä metallimusiikkiin kuuluu. Ja me aika moni meistä varmaan tietääkin nämä suurimmat uskomukset, mutta pitemmittä puheitta käydään listan kimppu. Heavy metal. Eli uskomuksessa sanotaan, että kaikki musiikki on pelkkää heavy metallia, mutta todellisuudessahan se on niin, että metallimusiikki on täynnä erilaisia alalajeja. Ja heavy metalhan on yksi niistä, että metallimusiikki on hirveän laaja kirjo musiikkia, että on laidasta laitaan kaikkea. Ja useimmiten nämä uskomuksethan tulee just näiltä, jotka ei ole sitten niin perehtyneitä asiaan. Eli kun mäkin aloitin kuuntelemaan metallimusiikkia, niin mulle oli just tämä sama mentaliteetti, että kaikki musiikki on samaa. Mutta sitten kun lähti paremmin siihen musiikin maailmaan käsiksi, niin sitten huomasikin sen, että herra jumala, täällähän on niinku kaikille kaikkea ja on mitä black metallia, thrash metallia, todellakin. Tai eli voidaan aika lailla sanoa, että tämä uskomus on vähän perseestä. Barbaarista. Eli metallimuusikot ovat kouluttamattomia friikkejä, vaikka todellisuudessahan me kaikki tiedetään, että metallimuusikot on usein hyvinkin älykkäitä ja kykeneväisiä tuottamaan todella syvällistä ja merkityksellistä musiikkia. Esimerkiksi nyt äkkiseltään mieleen voisin sanoa esimerkiksi vaikka Triviumin, että niillä ainakin tämä biisi Down from the Sky, niin lukekaapa ne sanat, niin ei nyt ole ihan yksi yhteen tämän uskomuksen kanssa. Uskontovastaista. No, joissakin tapauksissahan se nyt voikin pitää paikkansa, mutta en mä tiedä. Satanistista, eli metallimusiikki mainostaa satanismia. Joo, on totta, että aika monessakin metalliyhtyeessä on satanismiin viittaavia piirteitä, mutta hyvin hyvin harva metallibändi tai yhtye kuitenkaan omaa meidän satanistisen uskon, että tarviiko tästäkään enää niin kuin jauhaa? Rikolliseen toimintaan rohkaisevaa. No en mä nyt tiedä. Jokainen voi käyttää sitä omaa päätään, että vaikka jossakin sanotuksissa on hyvinkin aggressiivista meininkiä, että tapetaan nyt näitä ihmisiä bla bla bla, niin ei se tarkoita, että sun pitäisi mennä just tappamaan se naapurin rouva, vaikka se kuinka ärsyttäisi, että käyttäkää ihmiset omaa päätä. Seksististä. Voisiko joku kertoa mulle tarkemmin, että miten tää on seksististä? Fasistista. Metallimuusikot ovat fasistisia, rasisteja tai uusnatseja. No, eiköhän niitäkin varmaan löydy metallimuusikoista, mutta ei lähetä yleistää, eihän. Lapsille haitallista. Mä en ole psykologi, niin mä en oikein osaa sanoa siitä, että mikä on lapsen kehitykselle hyvä ja mikä on taas huonoa niin kuin musiikin kannalta. Lahjatonta. Metallimusiikkiin soittoon ei tarvita kauheasti taitoa tai lahjoja. Kukahan helvetti tämänkin uskomuksen on keksinyt? Varmaan joku semmoinen, joka ei ikinä käynyt keikoilla. Koska jokainen, joka on käynyt keikoilla, niin näkee, kuinka rankkaa se on oikeasti soittaa metallimusiikkia. Ja siihen ei ihan jokainen jantteri pysty. Ainakaan mä en pysty. Pystyt sä? Pelkkää huutoa. No todellakin löytyy niitäkin bändejä, jotka huutaa pelkästään. Mutta on siis ihan tuhottoman paljon niitäkin bändejä, joissa on melodista laulua hyvin hyvin paljon. Ja tääkin nyt menee vähän siihen alalajeihin, että hyvin monelle löytyy erilaisia bändejä. Et jotkut tykkää enemmän huudosta ja jotkut tykkää enemmän melodisesta, niin kaikille löytyy jotakin, että ei se nyt ihan pelkkää huutoakaan ole.
vai mitä? Jees, siinä oli meidän listaus tältä kertaa ja kokonaisuudessaan listan pääsee katsoa tuosta ruudussa näkyvästä osoitteesta. Ja kertokaa meille, että mitä mieltä olitte tästä listauksesta, että mitä mielipiteet se herätti, mitä tunteita se mahdollisesti herätti, mitä ajatuksia, kaikkea. Ja kertokaa meille myös, että jos teillä on jotain hassun hauskoja listauksia muista aiheista, niin lähettäkää vaan meille, niin katsotaan saadaanko me niistä tehtyä jonkinnäköinen jakso. Jep. Mut ensi kertaan ja hyvää päivän jatkoa teille. Morjens!